Joo, kyllä. Nyt se on päällä. Ja vanha aihe, vanha teema, ehkä sinä osaat. Joo, terveys ja hyvinvointi, tämä on teema. Ja ajan varaus, se on aihe, kyllä. Mikä verbi olisi ajan varaus? Mitä tehdä? Varaus. Varata. Sitä? Varata. Kyllä. Varata. Varata. Joo, varata. Kyllä. Varata. Mitä sä varaat, kun soitat? Aika. Aika vai ajan? Ajan. Ajan, kyllä. Joo. Minä varaan ajan. Kyllä. Okei. Mutta miksi? Nyt me katsotaan ensin, miksi. Joo. Eli sinä olit eilen lääkärissä, yleislääkäri. Mitä tarkoittaa yleislääkäri? Ravi. Yleislääkäri. General. Kyllä, usual, ehkä niin kuin tavallinen, jo Joo, tavallinen. normaali lääkäri, jo yleislääkäri, ei silmälääkäri, no some kind of special doctor, jo erikoislääkäri, silmälääkäri, kirurgi esimerkiksi, tai vaikka en tiedä, gynekologi. Onko tämä yleislääkäri? Ei, Kirurgi? ei ole. Ei. Ei, ei. Joo, erikois. Erikois. Joo, erikoislääkäri. Kyllä, okei. Okay. Mutta eilen sinä kävit yleislääkärissä tai lääkärillä. Joo, yleis. Kyllä. Ja hän antaa tai kirjoittaa, hän kirjoitti sinulle lähetteen. Mitä se tarkoittaa? Lähete. Miksi? Joo. Onko se paperi tai Kyllä. dokumentari? Kyllä. Se voi olla paperi, kyllä. Se voi olla myös sähköinen, ei paperia. Ciao. Joo. Joo, kyllä. Lähete. Miksi? Mitä lääkäri tekee? Joo. Koska lääkäri tarvitsi reseptiä. Joo, katso kuvia, lähete. Eli mikä verbi voisi olla? Mitä lääkäri tekee? Katso tätä sanaa, lähete, verbi. Lähettää. Hyvä, kiitos kyllä. Mitä lääkäri tekee? Lääkäri, Lähetä. lähettää, kyllä. Joo, kenet? Kenet? Kuka? Kenet lääkäri lähettää? Joo. Potila. Minä. Lääkäri lähettää. Minulle. No, no, no. Kenet? Sinulle. Kenet? Joo, pieni hetki. Ei, ei, ei. Kato. Lääkäri lähettää. Ja sitten kuka? Kenet? Kenet? Kysymys on kenet? Potilaat. Minä? Potile. Jos minä? Minä. Kysymys kenet? Kenet? Minut. Hyvä. Kyllä. Minut. Entä puhekielessä? Mut. Spoken.
Mut, kyllä, kiitos paljon, hyvä. Joo, minut, mut. Jos sinä. Sinut. Joo. Kyllä, kyllä. Sinut tai puhekielessä. Sut. Mut, joo, tosi hyvä. Okei, hän. Hänet. Hänet, kyllä. Joo. Sori, hänet. Joo, kyllä. No, me te ehkä ei tarvitse, joo, koska tuota, lääkärissä sinä käyt yksin tai hän käy yksin, joo, tai minä käyn yksin, kyllä, ei tarvitse monikkoa. Okei, okay. Jos esimerkiksi nimi, Anna. Anna, nimi. Lääkäri lähettää kenet? Minä, minut. Sinä, Annan. Sinä, Anna. Sveta. Annan. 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 Joo. Anna. Annan. Annan. Anna. Kyllä. Ei Anna. Ei tämä. Joo. Annan. Kyllä. Ruvi. Ruvin. Lääkäri lähettää ruvin plus N, kyllä. Okei, okay. Hyvä. No niin, lähete, joo. Lääkäri lähettää minut mihin? Ensimmäinen kuva, tämä musta kuva. Mikin lääkäri lähettää minut? Kuka tietää? Poikapää. Röntgen. Hyvä. Rimi. Röntgen. Röntgen. Joo. Mihin? Mihin? Potilaalle. Kato. Sana on röntgen. Tämä. Mihin lääkäri lähettää minut? Röntgen. Röntgen. Niin, kyllä. Niin. Niin. Jep. Joo. Miksi? Mikä mulla on? Mikä mulla on? Luon olkapää on... Murtturma. Ehkä, joo, ehkä se on murtunut. Rikki. Ja. Broken. Rikki. Joo, mutta suomalainen ei puhu, että se on rikki olkapää. Joo, se on murtunut ehkä. Kyllä, kipeä. Joo. Ja lääkäri Remie sano koko lause. Sano lääkäri. Lääkäri lähettee. Röntgenin. Joo, kenet? Minut. Minut, joo. Esimerkiksi ei tänään, eilen lähetti, kyllä. Joo, lähetti. Lähetti eilen. Yesterday. Eilen. Joo, joo, joo. Lääkäri lähetti. Lähetti. Minut. Minut. Röntgen. Röntgenin. Joo, Remiä, oletko sinä koskaan ollut röntgenissä? Sinä? Joo. Nyt mä olin röntgenissä, koska minun prosessi alkoi Suomen matkustaa. Niin se minä menin lääkäri otin minun rintaan röntgen. Keuhkot. Keuhkot, onko keuhkoja? Keuhkot. Kun hengittää. Joo. Kyllä. Hyvä. Kyllä, eli sinä olet käynyt röntgenissä. Joo, joo. Joo,
Minäkin kävin, mutta kauan sitten, monta vuotta sitten, many years ago. Joo, mä en muista, mutta kyllä, kyllä kävin jo röntgenissä, okei? Okay? Okei. Okay. Entä tässä toisessa kuvassa, kuva kaksi, mihin lääkäri lähettää minut? Hänet. Ai Mitä frani, sinä ai näet? frani. Kyllä, joo, tässä Jos kuvassa. sinä olet raskaana. Joo, nainen on raskaana On ja tässä, raskaana. On. joo, raskaana kyllä. Ja tässä on sen, no se ei ole vielä vauva. Not yet, baby. Suomeksi sikiö. Sikiö, tämä vauva, mutta Vauva. ei, joo, Ravi, ei vielä vauva. Ei Vauva. vielä, joo. Puhutko englantia, Ravi? English? No. Yeah, English Ei. okay. English, okay. Yeah, I mean, it is not baby yet. No. Oh. Ei vauva. Mä kaantan hänelle. Mä autan. Joo. Ja Riku, tervetuloa. Joo, Yes. ei vauva, Joo. kyllä. Apulla Se tietenkin on. on. Ah, okei. Joo, ei vauva. Kyllä. Joo, vauva syntyy, eli pieni lapsi, joo, joka on syntynyt. On syntynyt ja se on vauva. Tämä on sikiö. Okay. Joo. அடிங்களே நம்பர் Okei. இல்ல Mira, Damaris, Peula, sano jo, mihin lääkäri lähettää minut? Tämä kuva kaksi. onko se ultrarakennun jotakin? Hyvä, hyvä. Lyhyesti, short. Lyhyesti, ultra. Entä pitkä sana? Ei. Pitkä. Onko se ultrani tutkimuksiin? Hyvä, joo. Hyvä, kiitos. Jep, ultra, ääni, tutkimus. Kyllä, ultra, ääni, tutkimus. Mutta arkikielessä jo on lyhyt sana, ultra. Ultra, kyllä. Mihin? Ultra, mihin? Kauppa kauppaan. Ultra. Ultraan. Kyllä. Kyllä. Joo, ultraan. Entä tämä vaikea sana, pitkä? Mihin? Kuka osaa? Ultraanin tutkimuksen. Tutkimukseen. Joo, niin kuin kauppakeskus. Kauppakeskukseen. Kyllä. Tosi hyvä. Tutkimukseen. Joo. Okei. Okay. Mutta minä en puhu ultraäänitutkimuksen. Joo, mä puhun ultran. Kyllä. Mä menen ultran tai röntgenin. Jep. Nyt muista nämä, koska kohta sä soitat. Soitat. Sinulla on lähete. Muista. Joo. Keneltä sinä sait lähetteen? Kuka antoi? Keneltä sait lähetteen? Lääkäriltä. Lääkäriltä. Joo, tämä yleislääkäri lääkäriltä. Sain lähetteen, sinä puhut, kun soitat, kyllä. Ja mihin? Röntgeniin, ultraan. Okei, okay. Ja sitten pieni hetki, seuraava. Mitä muuta tässä on? Okei. Okay. Joo. Tämä kuva. Ei ultra.
मैग्नेटिक हुआ, मैग्नेटिक हुआ, मैग्नेटिक रिमे यो मैग्नेटिक मैग्नेटिक हुआ कुवाउस तुतिमुस। Hyvä. Joo, magneettikuvaus, kyllä. Kiitos paljon. Mistä sinä tiedät? Oletko itse lääkäri, Remiä? Sairaanhoitaja. Okei, kyllä. Joo, magneettikuvaus. Joo, kuka on käynyt teistä? Kuka oli magneettikuvauksessa? Ei. Mun poika. Sinun poika. Okei, no ehkä minä en kysy miksi. Joo, sun poika oli, kyllä. Minäkin olin ehkä 15 vuotta sitten. 15 vuotta sitten. Pää kipeä oli jo pitkään aikaan. Kyllä, ja sitten minä kävin magneettikuvauksessa jo. Mihin lääkäri lähettää sinut? Tämä sana, mihin? Magneettikuvaukseen. Kiitos, kyllä. Oletko myös, no, Nori? Joo. Joo, oletko sinä myös sairaanhoitaja vai oletko lääkäri? Ei, ei joo. Okei, mutta sinä tiedät. Joo. Oletko, joo, oletko asunut Suomessa pitkään? 5 vuotta. 5 vuotta. Okei. Ja nyt sinä osaat jo aika hyvin suomen kieltä. Vähän, koska en puhu suomea kotia esimerkiksi joka päivä, mutta yritän. Okei. Eli yritän kotona. osallistua. Joo, Kotina äidinkieli. On okei. Entä töissä? Puhutko suomen kieltä töissä? Toisa ei ole, koska englantia normaalisti. He sanovat englantia. Okei. Kyllä, eli ei ole paljon sitä harjoittelua. Joo, okei. Kyllä, mutta puhut hyvin kyllä ja oikein. Joo, lääkäri lähetti, ei nyt, eilen, joo, lähetti minut, mihin? Magneettikuvaukseen, kyllä. Toivottavasti hän ei lähetä sinua mihinkään. Toivottavasti sinun ei tarvitse mennä lääkärille. Joo, mutta joskus, kyllä. Entä tämä? Mikä? Verikoe. Lääkäri lähetti minut verikokeeseen. Verikoe. Tosi hyvä. Verianalyysi. Mikä paikka, Pavel? Mikä paikka tämä? Mikä sen nimi on? Laboratori. Hyvä. Laboratorio, pitkä sana, joo. Entä pieni, lyhyt sana? Labra. Labra. Kyllä, kiitos. Joo. Laboratorio tai sitten pieni labra. Joo. Ja minä puhun labra ja suomalaiset puhuu yleensä labra. Joo. Mihin labra? Mihin? Labran. Labran, kyllä. Joo. Lääkäri lähetti minut labran, laboratorioon, kyllä. Joo, verikokeisin, kiitos. Tämä on vaikea. Joo, tässä kuvassa on vähän mitä punaista. Veri. Veri. Vähän. Mitä? Verta. Joo. Vähän verta, kyllä. Verikokeet ja verikokeisiin. Se on aika vaikea sana. Joo, hyvä. Käytkö sinä joskus labrassa? Kyllä. Mitä, Tamaris? Joo, kyllä. Kyllä. Kuka lähettää sinut?
Kuka? Lääkäriltä. Lääkärilahjetta, totta kai. Joo, lääkäri kirjoittaa sulle mitä? Todeksen. Että sinä Resepti. menet, ei resepti, resepti ja sinä menet apteekkiin. Entä labra? Resepti, apteekki. Labran. Joo, mikä paperi? Lähete. Lähete, kyllä. Joo, ei resepti, ei todistus. Joo, lähete. Koska lääkäri lähettää. To send, lähettää sinut labran. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Sveta, kiitoksia. Ja sitten vielä yksi kuva. Tässä olisi sinun sydän. Sinun sydän. Joo. Ja tämä. Mitä? Anteeksi. En ole kuullut. Sano uudestaan. ESG. Okei. Onko se oikea? Kato, nyt minä kirjoitan. Sydänkohtaus. Ei sydänkohtaus. Ei, not yet, ei vielä. Ei vielä sydänkohtaus. Joo, no heart attack. Lue kirjaimet. E. EKG. Hyvä. EKG. Kyllä. Joo. Elektro. Kuka osaa? Koko Sveta? Ei. Koko sana. Joo. Elektrokardiogram. Ei mie, kiitos. Kyllä. Sveta, ei se haittaa. Joo, ei se haittaa. Kyllä. Ei sun ei ole pakko osata. Joo. Elektrokardiogrammi. Elektrokardiogrammi, EKG. Mutta arkikielessä, Remiä, mitä suomalainen puhuu? Joo, ei suomalainen puhu, että elektrokardiogrammi. tämä. Sydän ja filmi. Filmi. Sydän. Kyllä. Sydän, filmi. Tämä. Joo. Mihin lääkäri lähettää minut? Filmiin. Sydän filmiin. Joo, kyllä. Sydän filmiin. Ja minä käyn sydän filmissä. Oletko sinä käynyt koskaan? Have you ever? Oletko sinä käynyt ei, koskaan? Ei vielä. Toivottavasti. Toivottavasti ei tarvitse. Sinun ei tarvitse mennä kyllä. Mä kävin kyllä, mutta ajat sitten, kauan sitten, kerran. Jo yksi kerta kerran sydänfilmissä. Okei, okay. Joo. Eli meillä oli, kuka muista? Röntgen. Kuka muista? Kaikki. Ultraani. Joo, ultra. Ultraani. Okei. Okay. Magneettikuva. Magneettikuvaus, joo. Verikokeis. Labra, joo. Labra ja sudan. Sudan filmi. Sudan filmi. Joo. Remiä kyllä. Ja röntgen. Oliko viisi? Joo. Oli. Viisi, kyllä. Okei. Okay. Okay. Nyt. Nyt ajan varaus. Joo. Ei pääkipeä. Niin kuin tavallisesti sinä soit, voi voi. Minulla on pääkipeä, minulla on kuumetta korkeaa ja bla bla bla. Nyt ei. Nyt sinulla on lähete. Joo, lähete. Ehkä sinä olet menossa röntgenin
Ehkä sinä olet menossa ultraan. Ei sinun tarvitse olla raskaana. Joo. Ehkä sinulla on vatsa kipeä. Joo, menet ultraan. Kyllä. Okei? Tai magneettikuvaus, verikokeet, labra, jo, ja sydänfilmi. No niin. Kyllä. Eli sinä soitat, sinulla on lähete. Joo. Ja sinä puhut, muistatteko, mitä puhut ensin? Ja mitä puhut? On tossa. Joo, kyllä, kyllä. Niin kuin tavallisesti. Joo. Kuka haluaisi nyt kokeilla? Ei ole vaikea. Minä, Tamaris. Tamaris, joo, kyllä. Pieni hetki. Eli sinä, mihin sinä soitat? Terveyskeskuksen. Kyllä, joo, terveyskeskuksen. Joo, muista, että sinulla on lähete lääkäriltä. Joo, kyllä. Ja haluaisit varata ajan. Okei, kyllä. Puhuva, soita. Kemin terveyskeskus, Sinja Afanasva. Hei. Hei, tässä on Damaris. Ja mä olen saanut lähete lääkäriltä. Ja mä haluan varata ajan. Joo, anteeksi. Kysymys yksi. Mikä oli se teidän sukunimi? Ihan vaikka en tiedä, posti voi olla nyt tämä. Joo. Vaikka tämä, se on suomalainen sukunimi. Sopiiko? Onko ok? Nyt. Joo. Posti. Joo. Mutta muista, soitat terveyskeskuksen, pitää sanoa, mikä sun etunimi on ja mikä sun sukunimi on, kyllä. Joo. Okay. Anteeksi, esimerkiksi minä en ymmärrä, en kuule ihan oikein, että anteeksi, miten teidän etunimi kirjoitetaan? Aha, se on D-A-R-I-S. Okei, joo, kiitos. Joo, ja jos minä en ymmärrä vieläkään esimerkiksi M, N, mitä sanot? Eli M tai N. M, niin kuin, no, se suomalainen ei ymmärrä. Joo, kyllä. M, eli mango. Esimerkiksi, tai esimerkiksi vaikka suomalainen nimi. Mummi. Marja. Joo, M, niin kuin, like englanniksi. M, niin kuin Marja. Joo, koska minun nimi ja sinun nimi voi olla suomalaiselle vaikea. Joo, kyllä, kyllä. Hei, tässä on Damaris Posti. Olen saanut lähetteen lääkäriltä. Joo, mihin lähete? Damaris, mihin? Labraan. Labraan, kyllä. Labraan. Joo, tai jos pitkä sana... Laboratorioon. Joo, mutta labra on tosi hyvä. Kyllä. Verikokeisiin. Joo. Joo, eiks vaan? Kyllä, kyllä. Okei. Okay. Joo. Miksi soitat? Hyvä. Sinulla on lähete. Miksi sinä soitat? Että mä voin saada ajan varaus terveyksestä. Kyllä, kyllä. Joo, esimerkiksi
Tarvitsen. Mitä? Ajan varaus. Joo, tai ajan. Ihan ajan, aika. Sori. Tarvitsen ajan. Tai onko teillä esimerkiksi tänään vapaita aikoja? Ymmärrätkö, Maris? Kyllä, kyllä. Kyllä, joo. Voit vaikka sanoa, että tarvitsen ajan. Joo, tarvitsen ajan. Tai onko? Voisitko sinä onko kysyä? Teillä vapaa-ajan tänään? Vapaita aikoja, joo. Vapaita aikoja tänään, joo. Onko teillä vapaita aikoja tänään jo ajat? Esimerkiksi kello 10, kello 10.15, ajat, aikoja. Tamaris, onko ok? Joo. Joo. Kyllä, kyllä. Kyllä, okei. Okay. Kyllä tänään olisi esimerkiksi kello 11 vapaana. Sopiiko teille? Ei sopi, koska mun pitää matkustaa pitkään, ehkä kolmelta, jos mahdollista. Joo, kello 11 ei sovi. Minulle. Ei sovi, joo, minulle, mulle kyllä. Joo, ei tarvitse selittää, miksi. Ei sinun tarvitse selittää, okei? Okay? Joo, okay. No okei, okay, että entä tänään kello 15? Sopiiko? Se sopii. Joo. Joo, kello 15 sopii. Sopiiko tosi hyvin? Kyllä. Joo, erinomaisesti. Mm. Erinomaisesti. Superhyvin. Joo. Joo, mutta okay. Mulle ei sovi, saa sanoa, mulla on menossa tai jotakin. Onko? Jos ei sovi. Joo, saanko sanoa, mulla on menossa. Tuolla on menossa. Mulla on menoa. Menoa. Menoa, jees. Joo, anteeksi. Mulle ei sovi tänään, kun kello 11 mulla on menoa. Joo, mulla on muuta. Mulla on muuta, mulla on menoa, kyllä. Joo. Sä käyttää tämän sana lääkärille myös. Kyllä, kun jos sä oot sosiaalinen ihminen, tykkää puhua paljon, miksi ei? Joo. Sä voit sanoa, voi anteeksi, mulla olisi menoa. Joo, joo. Kello 11 ei sovi. Mutta myöhemmin, joo, kello 11 jälkeen, tai kello 13 jälkeen, after, joo. Kyllä, joo, menoa olisi. Eli sinä menet esimerkiksi, mihin, en tiedä, pankkiin, tai töihin. Tai ehkä kaverin tykö, kaverin luo, jo kaverin kotiin. Okei, okay. Mutta kotiin ei suomalainen sano kaverin luo, kaverin tykö. Joo, se tarkoittaa sitä kotia. Hyvä. Ja sitten, eli joo, hyvä, tervetuloa, Tamaris. Joo. Muistakaa lähete ottaa mukaan ja sitten Kela-kortti. Joo. Joo. Kiitos. Kiitos. Hei. Joo. Joo, kiitos paljon. Kyllä. Hei hei. Joo. Mitä muuta voi sanoa? Hei hei, okei. Okay. Mitä muuta voi sanoa? What else can be? Hei hei, okei. Okay. Moikka. Nähtä. Päivä jatkuu. Hyvä päivä jatkuu. Kyllä. Kyllä, Riku, kiitos. Joo, joo. Hyvä päivän jatkoa. Joo, mä kirjoitan. Hyvä. Hyvä. Tai mukava. Mukava päivän jatkoa. Kyllä, kyllä. Se kuulostaa hyvältä. Sounds good. Joo, mukava päivän jatkoa. Kyllä. Ja joskus jotkut kirjoittaa erikseen
Voit kirjoittaa päivän, jatkaa kaksi sanaa. Mä kirjoitan mukava päivän, jatkoa. Joo, kaksi. Joo. Joo, mutta onko onko tommosia, mutta minun kulttuurissa ei saa sanoa nähdään tai jotakin, tämä jos on lääkärille. Nähdään, joo. Ehkä ei, koska kato, sinä et puhu nyt lääkärin kanssa. Se on terveydenhoitaja tai hoitaja joku, eli sinä et näe häntä tänään. Sinä joo. Menet, joo, sinä, mihin sinä menet? Labraan, kyllä. Eli sinä puhut, se on eri ihminen, okay. Joo, ehkä ei nähdään. Joo, miksi? Joo, okei, okay. Nähdään. No, se riippuu siitä, kenen kanssa puhut, kyllä. Totta kai voit sanoa, joo, jos tilanne on sopiva. Joo, sopiva, kyllä, mutta ehkä ei, joo, ei. Tässä on hyvä tämä mukava päivän jatkoa esimerkiksi. Se on tosi hyvä minusta. Se joo. Kuulostaa hyvältä. Joo. Kyllä. Voi itse, sori. Ääni katoaa mulla. Ääni, joo, ja se katoaa. Okei. Okay. Haluaisin varata ajan, joo. No, eli mitä on tärkeää tässä? Soitat. Hei. Hei sopii aina. Joo, sitten etunimi, sukunimi. Joo. Sitten tarvitsen tai haluaisin varata ajan röntgenin, magneettikuvauksen. Minulla on lähete, joo, ja sen jälkeen hyvä päivän jatko. Voinko sinä tarvitse apua varata aikaa tai jotain? Onko sano? Voisitko toista? Riko, sano. Voinko sanoa, tarvitse apua varata aikaa lääkärille tai tuommoisia sen? Tarvitsen apua, no ehkä ei, voit sanoa kyllä. Se on oikein. Mä tarvitsen apua ajan varaamisessa, jos haluat, joo, missä tai varaamaan maan toinen, joo, tarvitsen apua. Ootapa, ei varaamaan. Tarvitsen apua ajan varaamisessa, kyllä. Mutta se sitä tarkoittaa, että yrität. Sinä yrität varata ajan netistä, joo. Nettiajanvaraus, ja sulla ei onnistu. Ei onnistu, joo. Koska... Joo, sitten sinä tarvitset apua, kyllä. Mutta tässä tilanteessa ehkä sinä et tarvitse apua, tai sitten tarvitset. Joo, en tiedä. Riko, haluatko soittaa? Kenelle? Vaikka magneettikuvaus. Riko. Joo, okei. Okay. Joo, magneettikuvaus esimerkiksi. Mutta mä olen terveellinen. Joo, sulla on lähete. Okei. Okay. Kuvitellaan, just imagine. Jo. Kuvitellaan, joo. Sulla on lähete, joo, magneettikuvaus ja tarvitset ajan. Okei. Okay. Okei. Okay. Kuka on lääkäri? Joo, pieni hetki. Kemin terveyskeskus, Tinja Apanaseva, hei. Moi. Okei. Okay. Mä ainakin sabe, Riku on puolemissa. Mä haluan varata aikaa magneettikuvasta. Mulla on lähete lääkäriltä. Joo, haluaisin varata. Anteeksi, mitä? Haluaisin varata? Mä aikaa lääkärille. Ajan varastis. Ajan lääkärille. Ei lääkärille. Magneettikuvaus. Magneettikuvaus. Ei mitään.
magneettikuvaukseen. Hyvä. Joo. Onko, anteeksi, onko teillä lähete? Joo, on lääkäri tai lähete oli mulla. Joo, joo, on mulla lähete lääkäriltä. Onko se sähköinen, anteeksi, vai? Onko... On sähköinen. Okei. Joo. Mitä tarkoittaa, Riko? Voisitko selittää kaikille sähköinen lähete? Sähköinen tarkoittaa on sinun henkilötunnukselle on lääkäri laitoi toisen lääkäri tai toisen ammattihenkilö katoa sinun henkilötunnus, kun anna heille, he katoa kaikki. Oli tämä. Miksi sähköinen? Tämä Ei paperi, tämä tieto kyllä. On kaikki tietokoneelle löytyy. Kyllä, tietokoneen kautta, eli ei mitään paperia, kyllä. Joo, ihan kuin voi, email, ja, yes. Joo, resepti voi olla sähköinen ja lähete. Riko, onko sinun sukunimi, anteeksi, onko posti? Kannakka sabi? Voisitko toista? Sukun etunimi on Rikku, sukunimi on Kanakasabi. Okei, ja nyt se on tosi vaikea suomalaiselle. Anteeksi, miten se kirjoitetaan? Kirjoitetaan Kana. K. Yes, K-A-N-A. Joo. H-A. Ei H, K. K. Q-A, niin, okay. Q-A, S-A, P-A-I. B, sorry, A, B. A-I. A-I, tämä. Kana. Okay. Aika tämä. Pitkä ja se on aika vaikea suomalaiselle. Joo, kyllä. Ja tämä on japanilainen nimi. Okei. Okay. Oletko Japanista kotoisin? Ei sellaista tuli japanilainen. Okei, mutta hyvä. Joo, ja sinä puhut esimerkiksi koo, ja minä en vieläkään en kuule hyvin, en ymmärrä niin joo. Kuin koo, niin kuin... Koo on vaikea mulle, joo. Joku Kristiina vaikka, joku nimi, joo. Tai Kari, miesten Kari, joo. Nimi. Joo, Kari. OK, niin kuin Kari. Joo, okei. Okay. Haluaisin varata ajan. Joo, ajan. Objekti. Joo, varata ajan. N. Mihin magneettikuvauksen? Kyllä, ja on minulla sähköinen lähete lääkäriltä. Joo, kyllä. Onnistuuko tänään? Ei tänään ei onnistu. Magneettikuvaus ei onnistu. Ei. Yleensä joudumme odottamaan pitkään. Joo, eli magneettikuvaus ja sinulla on lähete, mutta sinä sitten odotat ehkä pari viikkoa, ehkä pari kuukautta. En ole varma, kyllä. Joo, se on... Mutta ei tänään. joo, kyllä. Okei. Ja joskus se tulee kutsu minusta kotiin, kirje. Joo. Kutsukirje, joo, kyllä. Ja tässä kirjessä on sinun päivä, tämä magneettikuvauksen päivä ja aika, joo, milloin. Mihin aika, kyllä. Okei. Ja miten sinä lopetat tämän keskustelun, Riko? Joo, kiitos. Joo, kiitos. Mutta saanko tietää, milloin mulle? Tämä tarvitaan tärkeä, milloin mulle kuva. Joo, milloin pääsen? Se on hyvä verkkoista. Milloin pääsen? Joo, kiitos. Mutta milloin pääsen? Mihin? Magneettikuvauksiin.
Joo, joo. Vaikea sana. Magneettikuvauksen, kyllä. Joo, no valitettavasti mä en nyt pysty vastaamaan tämän teidän kysymykseen, mutta teille, teille tulee se kutsukirje kotiin. Okei. Toivottavasti ensi viikolla jo, kyllä. Ja siinä, siinä kirjassa on sitten joo. Päivämäärä, joo, eli päivä. Ja saanko, voinko saada tekstiviestillä? Kyllä se onnistuu, mä luulen. Se, se on yleensä muistutusviesti. Yes. Tiedätkö, Riko? Joo. Eli kutsukirje tulee kotiin ja sitten tuota, vähän ennen tätä päivää, mä en muista, oliko se, no ennen tätä magneettikuvausta sinä saat viestin. Se on niin kuin muistutusviesti. Yes. Joo, että varmasti hei, on, mutta mulla kammaslääkärillä sama toimii. Joo, mulla joo, oli kokemus, hei, joo. Huomenna teillä on magneettikuvaus kello 12. Joo, tervetuloa. Että sinä, sinä muistat. Joo, joo. Kyllä, kyllä. Okei. Kiitos paljon. Kiitoksia. Onko teillä mitä kysymyksiä? Ehkä, ehkä Mira, haluaisitko kysyä? Tai Sveta, Pavel, ketkä kaikki, Beula, Prasanna, Remiä, vai onko kaikki selvä? Onko joo. Kaikki ok, Nori? Joo, joo. Ja sitten joo. Myös aikataulu voi lukea Maisa-sovelluksella. Aha. Maisa. Anteeksi, mikä, mikä sovellus? Maisa. Mikä? Maisa. Maisa. En mä, mä en ole edes kuullut, kiitos. Okay. Maisa on sovelluksella. Ja tämä kaupungin sovellus. Joo. Kaikki aukat, aikataulu lapselle tai sinä. Ai voi Maisa. Joo. Onko tämä Maisa joo. Sovellus? En, mä en ole kuullut koskaan. Joo, joo. Maisa kirjautumissivu. Mm-hmm. Tämä Veikkopankin käydään sisään. Aa, okei, okay. En minä kyllä. Kiitos paljon tiedosta. Joo, omat sosiaali- ja terveydenhuollon asiakas- ja potilastiedot. Ahaa, okei. Okay. Eli sieltä myös löytyy se tukirje ja kaikki. Okei, okei, okay, okay. Kiitos paljon. Mä en ole tiennyt. Ja tuloksia myös esimerkiksi verta. Mikä se oma on? Kanta, onko se sama? Minä vähän, vähän sama, mutta Maisa on, mikä se sanoo? No nyt minä tutustun kyllä jo. Oma Kanta, tätä mä olen käyttänyt kyllä, mm-hmm. Oma Kanta, verkkopalvelu, mutta Maisa, tästä mä en ole kuullut koskaan, mutta tuota, nyt mä tutkin. Nyt mulla on aika tutkia. Kiitos sinulle. Se on hyvä tietää, kyllä. Okei. Okay. Kiitos, Nori. Joo. Kiitos. No, muista vain se sinun sukunimi, koska kaikki yleensä soittaa ja sanoo vain etunimen, mutta unohtaa sanoa sukunimen. Se on myös tärkeä, eli etunimi ja sukunimi, kyllä. Sitten, sitten osoite ei, kun sä ei, soitat. Puhelimella kutsu, varmuuden muoksi kutsu, osoite. Okei, okay, okay. Jos he soitti jotain asiaa, he kutsu ensin sukunimi, etunimi, sitten osoite, missä sinä asut, kadu osoite. Okei. Okay. Okei, sitten henkilötunnus. Henkilötunnus, joo, voi. Joo. Kyllä. Ja tarkistaa, onko oikea ihmisiä. Tai... Joo, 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 kyllä, kyllä. Kyllä, kiitos, se on hyvä. Joo, oma henkilötunnus ja sitten, jos sinulta kysytään, mikä on sinun osoite tai mikä on teidän osoite, joo, joo, ja sinun pitää sanoa, kyllä, kiitos, se on hyvä. Hyvä, että
muistutit, Riko. Joo. Joo, kiitoksia. No, toivottavasti osaat soittaa. Joo. Terveyskeskuksen. Mä luulen, että me lopetamme nyt. Jos on kysyttävä sitten YouTubessa videon alla kommentteja, sä voit vaikka kysyä, kommentoida voit. Ja nähdään ensi sunnuntaina. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. No moi. Tervetuloa.